Kyllä mulla näitä huipputallien nimmareita, äijien nimmareita varmaan saattaa löytyä reilusti, sanoisinko yli 20. Vuosihan on 2003 ja silloin ollaan Capissa Etelä-Ranskassa ja tietysti kysymyksessä on Tour de France. Ja silloin Tour de Francein etappi, erittäin perinteinen ja kuuluisa Capin etappi Alpe d'Huezin ajettiin, ja kun olin siellä, niin pomppasin sitten aidan yli VIP-alueelle. Mullahan ei VIP-korttia tietysti ollut ja sain kerättyä sitten muutamia tunnettujen ajajien nimmareita, ja nyt ensimmäinen nimmari on hieman täällä piilossa, se on tuolla puolella. Kysymys oli skotti David Millarista, joka oli erinomainen aikaajaja. Hän oli syntynyt Maltalla tammikuussa 4. päivä 1977. Hän ajoitti ammattilaisena vuonna 1997 ja hänen ammattilaisuransa kesti kyllä hyvin pitkään, peräti 2014 asti, että hän ajoi 7 vuotta ammattilaisena. Ja kun tästä Tour de Francesta nyt puhuttiin, niin siinä hänellä oli yhteensä näinä vuosina 3 etappivoittoa. Ja myöskin Vueltassa hän voitti 3. Toinen tässä paidassa oleva tämmöinen kova ammattilainen oli amerikkalainen George Hincape, jonka nimi oli Big George johtuen siitä, että hänkin oli varsin pitkä ammattilaiseksi, selvästi yli 190 senttiä. Hän aloitti Yhdysvalloissa Motorolissa vuonna 1993 ja US Postalissa hän ajoi 1997-2005. Ja sen jälkeen kun Postal lopetti, niin hän siirtyi Discoveryin, jossa hän ajoi sitten aina 2007 asti. Seuraavana vuonna hän liittyi Team Columbiaan, jossa hän ajoi 2 kautta, ja sitten viimeinen ura oli PMC Racing Teamissä 2010 ja 2012. Tämä Hincape hän oli Lance Armstrongin luottoajaja, jonka kanssa hän ajoi itse asiassa nämä vuodet 1999 ja 2005. Ja viimeinen sitten tästä paidastotelusta on Didier Roux, joka syntyi 18.9. vuonna 70 ja hän voitti 97 yhden etapin Tour de Francessa. Hän oli myöskin maantiellä Ranskan mestari vuonna 2001 ja 2003. Aloitti kuuluisessa ranskalaisessa Cannes-tallissa vuonna 1993 ja ajoi siinä sitten aina vuoteen 1996. Ja sitten mä en tiedä, että oliko hän yhtä aikaa sitten Festinassa tämän Joona Laukan kanssa, mutta ajoi kuitenkin 1997-1998 siitä. Ja sieltä siirtyi sitten Bocuse Telecomiin vuonna 2000 ja 2007, eli ajoi hyvin pitkään siellä. Ja kyllä tämä nimmareiden keru lähti tavallaan siitä mulla liikkeelle, että kun pyörin näissä ympäriajoissa, niin aikaa jäi ja sitten halusi kerätä niin kuin näiden kuuluisien ajojen nimmareita. Ja sitten mulla oli Italian leirit, pidettiin Kardalla ja Rivassa ja Italian ympärillä, jossa oli se onni, että silloin huhtikuussa niin oltiin tietysti paikan päällä ja saatiin molempina vuonna sitten käydä katsomassa yhtä etappia. Ja sitten olin Ranskassa samaan aikaan, koska sain sinne kutsun matkailuministeriöltä. Lensin sitten Karin kanssa tuonne Madridiin ja meille jäi sitten viikonloppuaika ennen tätä hopeareitti
ajoa, eli tämmöinen kansainvälinen lehdistö oli kutsuttu sinne ja on tämmöinen hopeareitti, nyt mä en muista sitä espankielistä nimeä niin me ajettiin sitten tällainen suunnistuskilpailu, vähän niin kuin Pariisi-Dakar, ajettiin 3 päivän aikana ja silloin meillä tietysti kun oltiin Madridista, niin me käytiin katsomassa sitten tätä yhtä vuoristoetappia siellä. Mutta kun muistelen, että mikä henkilö on ollut niin kuin vaikein tapaus, niin kyllähän se tämä Lance Armstrong oli. Ja nyt silloin Lance Armstrongilla oli poikkeuslupa sillä tavalla, että hänellä oli tämmöinen luksusasuntoauto. Ja tämä asuntoauto oli sitten parkkeerattu hyvin lähelle Eiffel-tornia. Ja nyt sitten, kun mä näin, että amerikkalaiset olivat siinä toisella puolen katua, missä tämä Lancen luksusasuntoauto oli, niin mä jäin siihen kytikseen, että kyllähän se Lance tulee siihen sitten moikkaamaan niitä amerikkalaisia, teksasilaisia, mutta eihän siitä loppujen lopuksi tullut. Että kyllähän tämä paita, niin kuin tuossa alhaalta näkyy, niin on vähän päivettynyt, että on ollut niin kuin varastossa, se on vähän ryppyinen. Ja mulla on tosiaan toinen paita, on myöskin jossain, ja kyllä se jostain sitten putkahtaa ja löytyy. Mutta kyllä näitä nimmareita, jos tämmöisiin ajoon päästä, niin en mä sitä jätä, että kyllä mä näitä nimmareita varmaan tulisin ottamaan. Ja tästä on eri tahojen kanssa on kyllä puhuttu usein sitä, että ja mulle eniten on tullut toiveita näiden Italian ja Espanjan leirien osalta, että koska mennään sinne Tour de Franceen katsomaan ja polkemaan, mutta niin kuin sanottu, niin ei se ole toteutunut ja mitä enemmän ikää on tullut, niin sitä vähemmän on alkanut niin kuin kiinnostaa sen järjestäminen, mutta tässä hyvä vinkki, jos joku on kiinnostanut, niin tässä olisi varmaan sellaisia pyöräilijöitä, jotka haluaisi lähteä katsomaan sitä elävällistä Tour de Francea, koska televisiosta näkee kyllä loistavasti sen, mutta ei pysty aistimaan sitä tunnelmaa, mikä siellä vuorilla on.